Mä oon Eeva Juva ja työskentelen Atria Suomessa vastuullisuuspäällikkönä. Mä oon koulutuksestani maatalous-metsätieteiden maisteri, niin ruoka-ala on ollut myös semmoinen, joka on aina kyllä kiinnostanut ja tulee ehkä vähän sieltä kotieläintaustastakin, että on maatilalta kotoisin ja sillä se alkutuotanto on ollut aina lähellä ja on ollut kiinnostunut siitä, mitä ruoasta puhutaan ja niin kuin mitä me syödään. Tyypillinen työpäivä on oikeastaan semmoinen, että tämä on asiantuntijatyötä ja se on hyvin vaihtelevaa. Että mä oon joko työmatkalla tai sitten jos mä oon täällä toimistolla, niin mä teen itsenäisesti täällä töitä tai sitten meillä on palavereita ja porukan kanssa työskentelyä. Että oikeastaan tässä työssä niin kuin tosi mielekästä on se, että vastuullisuusasioita ei yksin täällä omassa toimistossa ratkota, että ne on niin kuin käytännössä niin kuin hyvin tiivistä työtä niin kuin meidän eri liiketoiminta-alueiden edustajien kanssa, että erilaiset tiimit ja organisaatiot täällä talossa ratkoo niitä käytännön asioita ja siellä mä oon sitten mukana. Meillä on vastuullisuusohjelma ja vastuullisuusohjelmaan olennaisena kuuluu se, että me selvitetään, mitä meidän sidosryhmät odottaa meidän vastuullisuudelta ja sitten sen perusteella me määritellään sitten tavoitteita ja sitten toimenpiteitä talossa ja sitten tietysti seurataan niiden toteutumista. Meidän avoimuus ja läpinäkyvyys ja jäljitettävyys näkyy kuluttajille muun muassa meidän tuotepakkausten kautta. Meillä on paljon tuotteita, joissa näkyy se tilakohtainen jäljitettävyys, eli miltä tilalta se kyseinen liha siihen pakettiin on päätynyt. Ruoka-alalla on hirveän mielenkiintoista työskennellä. Yksittäisten kuluttajien ruokakokemukset ja nämä, niin ne on semmoinen, jotka on mukava, että voi olla niissä mukana vaikuttamassa siihen, niin se on tuo semmoista omaa lisämielenkiintoa kyllä tähän työhön. Parasta mun työssä on se, että mä saan tehdä täällä talossa tosi laajan porukan kanssa yhteistyötä ja saadaan olla vaikuttamassa siihen, mitä suomalaiset syö ja mitä siitä ruoasta puhutaan ja kuinka se koetaan.